ei viikolla pitäisi lähteä tolleen ulos. Tuli vielä jotenkin lomafiilis. No ne jatkot oli vähän liikaa. Se yksi Kustaa Vaasasta, se yksi tyyppi. Ei. Mä olin pienessä paniikissa siinä vessajonossa. Se oli epämiellyttävä tilanne. Niin ja tiskillä vielä samaan aikaan. Joo, mutta ne on kyllä tosi kiusallisia nuo eksät, kun siitä oli jo 100 vuotta, kun me oltiin erottu. Ja sit kun sen näki uudestaan, niin jotenkin, tai kuuli vaan siitä jonkun jutun, että se on nyt vapaa tai jotain. Ja meni ihan sekaisin, että mitäs tässä nyt, pitäisikö, onks nyt mun tilaisuus sittenkin vielä. Unohtuu ne kaikki hirveet just jutut siinä niin, ajan kaikki myötä. Erot, kaikki paska, mitä siinä kyllä on ollut, niin ei kuule, aika kultaa muistaa. Nyt se on jo ihan niinku furby koko homma todellakin, no, no, ei tarvi enää miettiä eikä ei prosessoida. Ei ollut mikään universumin upein tyyppi todellakaan. No ei tuu. Ei ollut tää manalakaveri. No ei tuu. Varvastossa ei voi sille liuuttaa jalkaa eestakasin niinku sille flirtaten. Mut mitä teet tämmösiin lastenkengiin? Et mitään. Isket pedofiilei. Sama homma, kun tulee näitä puheluita sille yöllä jostain parin vuoden takaa joku soittaa. Sit mietit yöllä unissa, että vastaanko vai enkö vasta. Moi. Yrittää esittää, ettei mukaan ollut edes nukkumassa. On niin, toinen tässä yrittää esittää, että se ei ole humalassa. Aivan. Alkaa taas se hirveä sydämen läpätys, että no niin, se ajattelee mua vielä, vaikka se jätti mut. Ja mikä on puhelun todellinen tarkoitus? Sehän tiedetään. Sehän tiedetään. Majapaikkaa vailla. Kyllä, ja minkälaista majapaikkaa. Niin. Täällä myös sataa puista jotain tällaista lähmää. Ihan kuin niinku pikkasen sataa. Kirvat koko pissiin ajan. Kirvat pissiin niskaa. Ja sitten on nää, kun tapaat jonkun uuden tyypin. Menee se viikko, kaksi silleen, tosi kivaa, jos on joku hyvä tyyppi. Sitten alkaa tulee näitä, kato, menneisyyden haamuja sieltä. Jotenkin aina kummallisesti sieltä tulee jotain semmosia eksiä, jotka tulee pilaamaan koko jutun. Oota. Opo, Abianen hyökkää. Heti tokal kerralla joku kaavake, missä kysytään asiat. Niinkö, milloin olet eronnut? Viikko sitten, 2 päivää sitten, kuukausi sitten tai mitä näitä vaihtoehtoja. Millainen oli eksäsi? Olin kihloissa, avoliitossa, pölöpölö. Pitää kartoittaa se koko tilanne siinä. Ja sit ajattelen eksääni usein. Joka päivä, en juuri lainkaan. Sitten sen jälkeen voi alkaa miettiä, että kannattaako jatkaa. Sitten jotenkin se, että jos ihmisillä ei synkkaa, ei niinkö kemiat lyö yksin, niin miten niinkö ystävyydessä sitten? Ei tarvitse soitella, että lähdetäänkö kaljalle? Joo, aletaanko kirjeenvaihto? Kirjeenvaihtokavereita saa teksti-tv:stäkin. Niin saa. Sellaisia kuumia vankilakundeja. Joita ei tarvitse tavata ikinä. Kätevää. Niille voi lähettää myös sellaisia kuvia, mitä on leikannut lehdestä, ettei tarvitse lähettää omaa kuvaa niille. Mun nimi on Cindy ja tässä on mun kuva ja Cindy Crawfordin kuva voi laittaa niille. Olenkin Cindy Crawford. Kirjoitan sinulle Amerikasta. Tuolla on muuten nyt toi yksi taas. No niin, lähdetään menekkymään. Mennäänkö käymään terassille? Joo. No teininä noin seurustelusuhteet kyllä niin paljon helpompia kuin... Hyppä ritsi. Ota, mä jarrutan vähän. Joo. Ne oli paljon helpompia noin seurustelusuhteet, kun saatto styylata just sen viikon ja se oli siinä. Aivan. Toivottavasti ne poliisit ei muuten enää ole tuossa. Ei kato, ne on kävellyt, ne ei saa meitä kiinni. Apua, poliisi. Nyt tappoi.